Hei, Santeri Martikainen, Mika Parhiala, Jimi Suomela, Reko Korhonen, Vili Hakala, Roope Sillä. Onko nämä oikein tämä lista? Miksi täällä on nyt joka toinen punaisena? Se on mun mielestä vähän oudon näköinen. Ota sieltä sulta se lista, käy se läpi sieltä. Martikainen, Parhiala, pitäisi olla siinä eturivissä. Jimi Suomela, Reko Korhonen, Vili Hakala, Roope Silvonen, Tomas Hassinen, Jesse Saarinen, Emil Sederberg, Oskar Mikkola, Aleksi Tukianen ja Kytelä, Riki Rautio. Mä pääsin rutun 13. Onko meillä samaa? Kyllä me mennään ihan. Okei, okay, anna palaa vaan. Joo, eli Riki Rautiosta eteenpäin. Anton Laaksonen, Kasper Ylönen, Andrei Porodin, Elmeri Lahti, Juho Niskanen, Valtteri Levo, Ella Lähdemaa, Leevi Mäkinen, David Finnees, Viljami Pauna, Kristian Kainulainen, Atte Haapala, Samuel Ketola, Vili Hyytiäinen, Ville Martiskin, Daniel Valperi, Lari Haavisto, Martin Wallström. Joo, ja sitten lähdettiinkin saman tien matkaan. Ja Martikainen pitää ykköspaikan. Vai pystyykö pitämään? Nyt siellä niinku, mulla on nyt vähän eri. Mä en tiedä. Mitä katsoa nyt, kuka siellä on tossa? Joo, otetaan, kun toi päivittyy toi meidän lista, koska kyllä tässä jotakin outoa on. Ei siellä mun mielestä noin. Joo, mutta joka tapauksessa Martikainen mun mielestä veti siinä pisimmän korren tuossa lähtökiihdytyksessä ja hän on nyt siinä kärjessä. Ja keltaiset liput liehuvat tässä ensimmäisessä kaarteessa. Nyt sitten mä en näe, ketä siellä on jäänyt. Tuolla nelospisteellä on keltaisia lippuja. Ja siellä on Daniel Wahlberg on nyt kakkospaikalla. Hän oli tuolla ruudussa 29, mutta on tuolla. No hän nyt vähän ehkä mua tuossa sotki, että on tuolla merkattu tonne, mutta oli mun mielestä tuossa kakkospaikalla. Martikainen piti sitten piikkipaikkaan. Katsotaan, saadaan auto tästä nyt nenän edestä, niin sen jälkeen ollaan paljon, paljon viisaampia sitten. Tai en mä tiedä, nyt on tämän asian osalta nyt ainakin. Tuskin sitä paljon muuten viisautta sitten päähän tarttuu. 3-7 Martikainen on siinä. Ja sitten on tiukka rypäs kolmen kuljettajan kesken. Wahlberg, Hakala ja Haavisto. Ja komea taistelu nyt käynnissä siellä. Haavisto koittaa lähteä sitä sisältä, eikä mitään koita, vaan menee sinne kakkoon. Se ei mene kolmospaikalle, vai meneekö? Nyt on siellä. Kyllä ottaa sitten ottaa kolmospaikan. Siinä oli Wahlberg on sitten. Hän tippuu sinne nyt. Tippuu neljänneksi. Wahlberg oli siinä kakkospaikalla, mutta on nyt neljäntenä. Sieltä tekee kovaa nousua sitten Vili Hakala. Hän saa Haaviston siihen peesiinsä ja hänen takanaan sitten Daniel Wahlberg. Nyt on hienoja taisteluja käynnissä. Joo, ja hetkinen, joo, toi Mika Parhiala. Joo, se on se loppupää siellä. Mikäs sen niin jo? Se on jostain syystä meidän listoilla, mutta ei välitetä okay, joo, siitä, no, koska jo, he on jo ajaneet. Joo, niin, näin mä ajattelin. Joo, antaa. Nyt mennään täällä yläpäässä tätä listaa. Joo. Martikainen, Hakala, Haavisto, kolmen kärki. Joko se aurinko paistaa vai vieläkö? No, se vähän riippuu minne katto. Kyllä siellä pilvi vähän rakoilee. Always look out the bright side. Rupesiko sulla vihellytettä? Joo, kyllä. Joo. Santeri Martikainen, Vili Hakala, Lari Haavisto, Daniel Wahlberg, Kasper Ylönen, Martti Ritonen. Nyt seurataan tuota. No, Lari Haavisto hiillosta. Vili Hakala nyt ihan toden teolla tuossa kakkospaikasta. No niin, nyt siellä hetkinen nyt pyörähti yksi tuohon seiskapisteelle, pääsi jatkamaan, niin hyvä, ei jäänyt siihen, eikä siinä paljon mennyt sijoituksiakaan. Yksi on keskeyttäneenä sitten tuohon, kun noustaan tälle pääsuoralle, ja Martikaiselle kovin kierrosaika, 1.08.5, 2.5 sekunnin erolla Martikainen on sitten tehnyt, on Vili Hakalaa pystynyt karkaamaan. Eikö Martikainen oli kuljettaja, joka pystyy tekemään siinä
sen 10 sekunnin käpin. Se oli siellä sade. Mun mielestä, no joo, tarkistetaan toi sitten tuloksista. Kun mulla ei niitä tässä näin printattuna, no ainakin, niin mä en ylivoimasta, en nyt ihan ulkoa muista. Kyllä se Martikainen oli, joka tuossa mun mielestä laukkasi muilta karkuun, niin että perävalot vaan vilkkuja kaukana. Vili Hakala, Lari Haavisto, Daniel Warberg ja Kasper Ylönen. Nyt seurataan sitten, mikä on järjestys, kun kaverit tuolta tulevat. No se on selvää, että Martikainen painaa kärjessä. Hakala kakkospaikalla, sitten Haavisto. Ja nyt on saanut Wahlberg sitten Ylösestä seuraa, ettei tarvitse yksin ajella. Eli Wahlberg Ylönen. Hänen perässään sitten Martti Ritonen, Luka Johannesdal, Jimi Suomela, Tuomas Hassinen, Valtteri Levo, Santeri Hakala, Elmeri Lahti, Veeti Savolainen, Markus Hyökki, Riki Rautio, Vili Hyytiäinen. Sano vai, jos näkyy jotain. Näkyy sellaista, että Leevi Mäkinen saa rangaistuksen tuossa, hänelle näytettiin. Just seuraavaksi tuli siihen Leevi Mäkinen, sitten Aleksi Tukianen, Dome Kakkonen, Sara Heikkinen, Atte Haapala, Amanda Sallinen, Vilmi Pauna, Ossi Nieminen ja Sulo Kari Luoma. Se tuo Haaviston hyökkäys Hakalan kimppuun, se kyllä vesittyi täysin ja Hakala paineli siitä karkuun. Sen verran on nyt eroa kuljettajan välissä, että ei tarvi hetkeen yrittää ohitella. Santeri Martikainen tulee täältä ja puoli suoran mittaa on siinä eroa. Joo, mutta nyt Vili Hakala löytänyt sitten hyvän iskun ja on saavuttanut siinä, saavuttaa itse asiassa 30 tuon edellisen kierroksen aikana, että nyt ei Martikainen ihan tuollaiseen murskavoittoon ole ajamassa. Hakala löytänyt vauhtia ja on vastaamassa, sitten siinä on Haavisto ja hänen perässään sitten Wahlberg Ylönen, hieno taistelu käynnissä edelleen siinä numerolla 6 ja 22 ja siinä Wahlberg pitää pintansa, Ylönen on takana ja seuraa tarkasti, siinä tullaan bussipysäkin kohtaan. Ylönen sieltä pikkusen kurkkii ja ei kuitenkaan lähde tekemään ohitusyritystä. Tässä on vielä reilu kierros, parikin puolitoista kierrosta ainakin matkaa. Jo saattaa olla pikkusen enemmänkin ennen kuin sitten tarvii sitä viimeistä yritystä tehdään, eli nyt vielä, nythän tarkkailee, mun mielestä siinä vähän niin kuin vielä passailee, Martikainen siinä, sitten Hakala, ero säilyy samana, se kasvaa 10, sitten on tuo Haavisto, on aika, tuossa vähän tuo yksinäinen paikka ajella, mutta sitten nyt lähtee ylös sen yritys ja menee ohi, nousee sinne, mutta pystyykö siinä vaan pitämään paikkansa, ei pysty puolustamaan seuraavassa, vaan menettää sen jälleen sitten seuraavassa kaarteessa. Wahlberg Ylönen, kissa- ja hiirileikki jatkuu edelleen tuolla radan syheröosuudella, sieltä näitä vinkkeleitä sitten toisensa perään ja jälleen sitten Wahlberg pystyy sitten pesemään siinä ylös ja nyt sitten bussipysäkille ja seuraavan kerran kun lähdetään, niin sitten lähdetäänkin jo viimeiselle ringille, että nyt ne ratkaisut pitää sitten pystyä tekemään. Hieno taistelu, Wahlberg vastaan Ylönen. Martti Ritonen on siinä perässä ja ei Ritosenkaan tarvitse siinä yksin ajella. Siinä on Luka Johannesdal sitten kohtuullisen lähellä 60 päässä. Niin, nyt avautuu Martikaiselle viimeinen kierros. Joo, Santeri Martikaiselta ei kukaan varmaan tätäkään voittoa vie. Ellei nyt satu sitten jotain teknistä haveria. Hakala, Haavisto, Wahlberg, Ylönen siinä. Viiden kärki, Martti Ritonen kuudentena. Nyt lähtee sitten Ylösen seuraava yritys ja nyt hän yrittää peipata tuolta ulkopuolelta sitten. Sen jälkeen heittää sisälle ja nyt hänellä on hyvä asema tuossa nyt ulkoa. Sitten pääseekö sieltä pitämään tuon paikkansa? Ylönen on siellä, ei pysty, jälleen Wahlberg onnistuu sitten nappaamaan takaisin. Ja nyt tullaan bussipysäkille, nyt on Wahlberg tukalassa paikassa, mutta pystyy pitämään pintansa. Ylönen hakee sieltä ohituspaikkaa. Kyllä on vimmattua nyt tuo Ylösen meno tuossa Wahlbergin takana. Sitten lähdetään laskettelemaan alamäkeä ja katsotaan, tuleeko se
Tuleeko se ratkaisu sieltä? Nyt lähtee sinne, tulee rinnalle. Mennään sinne päätykaarteeseen ja siellä menee ohi, mutta jälleen siinä käy kuten Saaren taistelussa Lindholmin kanssa. Paikka vaihtuu takaisin. Eli kyllä sieltä sitten Wallberg pystyy pitämään paikkansa ja Ylönen ei pysty yllättämään. Huhhuh, Santeri Martikainen ykkösenä, Vili Hakala toinen, kolmas Lari Haavisto, neljäs Daniel Wallberg ja viides Kasper Ylönen. Kuudes Martti Ritonen, seitsemäs Luka Johannes Dahl, kahdeksas Jimi Suomela, yhdeksäs Valtteri Levo ja kymmenes Tomas Hassinen. Lista jatkuu siitä. Santeri Hakala, Elmeri Lahti, Veeti Savolainen, Aleksi Tukiainen, Markus Hyökki, Riki Rautio, Levi Mäkinen, Dome Kakkonen, Vili Hyytiäinen, Sara Heikkinen, Amanda Sallinen, Viljami Pauna, Atte Haapala. Ja odotellaan vielä Sulo Kariluoma, Ossi Nieminen. Viivan yli ainakin Sulo Kariluoma taitaa olla tulemat sieltä. Näin Sulo Kariluoma, Ossi Nieminen vielä viivan yli. Ja sitten järjestävän organisaation puolesta pieni muistutus. Hiljaisuus tällä rata-alueella, varikkoalueella on tasan keskiyöllä 00:00. Ei rellestetä, vaan annetaan junnuille mahdollisuus lepoon. Ajot kuitenkin alkaa aamulla 9, joten hiljaisuus keskiyöllä. Sen jälkeen päättyynyyn ja pieni tasainen kuorsaus saa kuulua. Ja toivotaan, että sekin pysyy oman teltan sisällä. Päättyyny